Minä olen Petrus Oderus ja tämä on Kysy mitä tahansa Petrukselta -sarja, joka on YouTubessa jo muutaman kuukauden. Ja on tullut kysymyksiä valtava määrä ja pyrin vastaamaan mahdollisimman moneen. On ollut hauskoja kysymyksiä, vähemmän hauskoja, vaikeita kysymyksiä. No, tämä on semmoinen, täytyy osaa vastata, että onko tämä vaikea kysymys, mutta on hyvin mielenkiintoinen. Jos voisit palata ajassa taaksepäin, minkä neuvon antaisit teini-ikäiselle itsellesi? No, ihmisluontoa tuntien, niin teini-ikäiset ei ota neuvoja vastaan ollenkaan. Ja minä varsinkin teini-ikäisenä, niin en olisi kuullut varmaan mitään. Olisi varmaan tarvinnut jotakin vähän, sanotaanko, vahvempaa kuin pelkkä neuvo. Teini-ikäisenä se elämä menee aika vauhikkaasti ja sitä eletään hetkessä, niin siinä ei paljon neuvot oikeastaan paina. Mutta jos voisin niin pysäyttää omaan itseni, niin kyllä mä kehottaisin opettelemaan empatiaa. Sen olen oppinut vanhempana. Mä uskon, että sitä voi oppia. Sanotaan, että on täysin empatiakyvyttömiä ihmisiä, niin joku lääkäri on mun kanssa eri mieltä, mutta mä uskon, että ihmisille tulee opettaa empatiaa. Empatia siitä on muutakin kuin vaaleanpunaisia ajatuksia ja tämmöisiä nallekarvoja jossakin sairaalasängyssä ja suklaakonvehteja tai kukkia. Empatia on semmoinen asia, se on ylevä asia ja minun mielestä myötäelämistähän se kirjaimellisesti tarkoittaa. Niin mä ainakin, jos voisin itselleni pysäyttää teini-ikäisenä, ja tämä sanomatta sen kun sopimaton sana, teini-ikäisenä päänä, niin sanoisin, että koetapa asettua toisen ihmisen asemaan. Miltä tuosta ihmisestä tuntuu. Ja se on melko vaikea homma. Aika harva ihminen, tai sanotaanko näin, että se on armo. Että edes jossain vaiheessa ihminen joutuu miettimään sitä, että onko mä toiminut oikein tai vastaavaa, mutta kaikki lähtee siitä, että ajattelee ensin sitä, että miltä toisesta ihmisestä tuntuu. Ja kun on tässä laulamisessa saanut paljon semmoista suitsutusta, kehuja ja kaikkea muuta, niin on myös saanut aika ankaria moitteita tai arvosteluja ja muuta, ja ne on tuntunut aika raskalta. Hyvinkin loukkaavia, mutta nekin on pystynyt pistämään jollain sen piikki, että tämä on arvostelulaji. Sitten on sellaisia asioita niin kuin toisen ihmisen ulkonäön arvosteleminen ja fyysisen suorituskyvyn arvostelun. Sitäkin voi reenata aika paljon, mutta ei välttämättä toisilla vaan ei ole samanlaisia lahjoja toisella. Niin se, että miltä toisesta tuntuu, kun sitä ei oteta johonkin porukkaan mukaan. Ja miltä toista tuntuu, kun sitä ei tsempata. Semmoisia asioita. Ja niitä ei tarvitse sitten myöhemmin kun niitä voi aina oppia, mä uskon näin. Mutta minusta on hyvä vanhemman ihmisen nuorelle, oli sitten minkä ikäinen tahansa, niin opettaa semmoisia empatiataitoja ja ihan suoraan, että miltä sinusta itsestäsi tuntuisi, jos sua kohdeltaisiin tällä tavalla. Ja mä uskon, että mitä varhaisemmassa vaiheessa ihmiselle semmoisia juttuja opetetaan, niin sen parempi on sitten tulevaisuus. Että jos ei kukaan pysäytä ja kehota rankaiseminen ja muuta, niin silläkin on oma paikkansa. Miten se sitten ymmärretäänkin
eri yhteiskunnassa on erilaisia tapoja rangaista ihmisiä. Minä uskon, että sillekin on paikkansa, mutta se, että miten ihmistä ohjataan oikeaan suuntaan, sitä voi tehdä muutenkin kuin rankaisemalla. Ja se on aika iso asia se, että kertoo, että aseta itsesi toisen ihmisen asemaan, että miltä susta tuntuisi. Miltä susta tuntuisi, jos teillä olisi rahaa ollenkaan ja sä et pystyisi ostamaan ollenkaan noita juttuja, mitä sulla on. Tai miltä susta tuntuisi, jos sultakin lähtisi tukka päästä, sulla olisi paljon pisaamia, sä olisit noin lyhyt, niin kuin tuolla piliin toista, vähän pullukkaa, miljoona asiaa. Ne on tietenkin vähän ulkoisia juttuja. Sairastuminen, mitä tahansa. Niin mä uskon, että se on varmaan ainut jälkiviisaus, mitä mä voisin itselleni sanoa teini-ikäisenä. Ja jos siellä joku katsoo tämän videon, niin mä oon ollut Munkvistin nuorempana, niin pyydän kyllä anteeksi. Nimittäin sitä on varmasti ollut nuorempana. Ja vilpittömästi. Kiitoksia.